mitään tehdä sitä. Olisi tosi kiva saada se. Siis mulla oli sellainen unelma, että Planet Side 2, kun siinä on se mahdollisuus, että sä oot se platoon leader, eli sä, sulla on kaikki kaverit siellä mukaan, ja sä menet yhteen paikkaan. Ja sit porukka voi skyperata sen, missä on siis kodeessa. Niin mä ottaisin sit kuvaa, kun mä katson ylöspäin ja mä sanoin, että nyt! Sit sieltä tulee sellainen jäätävä armeija lyhyt sieltä laivan alaspäin ja sit mä usein unakaan sivuille. It's the dream. Mut mikäli se olisi mahdollista, jos joku semmonen hauska peli löytyy, totta kai se on mahdollista. Just Cause 2. No, se olisi ainakin semmoista pelejä mahdollisesti, jos me sitä jossain vaiheessa palataan. Se täytyy järkätä tosi paljon. Täytyy... Niin. Toi ei ole lausa. Kyllä. Mä oikein tiedän. No, siis me halutaan tehdä se. Mut... Team Fortresskin vois toimia. Team Fortress. Ei siis. Oh god. Sitten se on sen sijaan, että Rauski juoksen pelää selviksi, niin siellä on 100 muu päivä vaan juoksen pelää. Doing nothing. Sofia. Mitä tapahtui alkuperäiselle Raumalle kanavalle? Se kuuli. Se tota... No, siis mulla oli tosi paljon siihen aikaan, kun mä vaihdoin duunia ja kaikkea tällaista, niin henkilökohtaiseen elämään meni aikaa ja musta tuntui, että mä en pystynyt sitä jatkamaan. Mut mä en ehkä siinä vaiheessa ollut ihan ymmärtänyt sitä impaktia, mikä mun kautta meidän silloisella toiminnalla oli ihmisiin, niin mä totesin, että vau, tämä on päätään vielä. Ja sit mietin, että miten se niinku korjattais, niin meillä lähti se idea, että me tehdään yhteinen sellainen. Koska siis parhaat videot meillä on kautta ajan ollut ne, missä me peleillä jotain yhdessä. Eli mä haluaisin sanoa, että me kehitettiin sitä kanavaa, mutta koska se ei oikeastaan ollut se, mitä se meni, niin se on. Toivottavasti tehtiin parannus. Mitä? Anteeksi! Saat. Näihin paljon paljon, kuten ei mitään.